Hyvä vaihtoehto ensiharvennuksiin ja energiapuun korjuuseen on kauko-ohjattava pienharvesteri. Se säästää metsää ja miestä. Työn jälki on myös metsänomistajan mieleen. Pasi Ruuska, montako konetta teillä on yhdistyksen palveluksessa niin kuin yrittäjinä? No, tällä hetkellä on 4 konetta. Tällaista ketjua? Kyllä. Tämä on nuorin harvennusmetsiin, ensiharvennuksiin, pikkusen järeimpiinkin kohteisiin ja tänä päivänä yleistyvä energiapuun korjuun, niin tämä kone on sovellettavissa ihan siihenkin käyttöön. Miten tällainen kone ja mies toimii, kun se tulee tänne metsänomistajan metsään? No ensimmäisenä se havainnoi sen kohteen, minkä tyyppinen kohde se on ja tekee urasuunnittelun siinä valinnan siitä, että kantavalta kohdalta lähtee uraa. Ja siinä samassa yhteydessä tehdään tätä puulajivalintaa, havainnoidaan puiden latvoja, puiden kuntoa. Ja kun sä oot jalkaisin täällä maastossa, niin sä pystyt tekemään sen hyvin. Ja tällä koneella sitten mennään ja päästään sen puun tyvelle asti. Tässä on puomi 4 metriä ulottuvuus, motossa se on 10 metriä, eli sä huomattavasti lähempää tarkastelet sitä puustoa. Valitset poistettavan puun, otat siitä katkaisutoimenpiteen, sen jälkeen karsitaan, kuljetetaan karsintaterien läpi, tullaan katkontaan, tehdään se puutavaralajeihin ja sitten tällä koneella myös on se mahdollista, että otetaan tuohon kyytiin osa ja tuodaan sitten ja kipataan tänne uran varteen. Se on tehokasta ajoa sitten sille ajokoneelle, kun on paljon puuta uran varressa. Ari-Patteri, sä oot toiminut aikaisemmin metsurina ja sitten siirryt harverin käyttäjäksi. Monesko vuosi on menossa? No 9. vuosi on menossa ja toinen kone on menossa tällä hetkellä. No millaista tämä työ on verrattuna nyt perinteiseen metsurin työhön, jota olet paljon tehnyt myös? No mä oon pienen ikäni tehnyt sitä metsurin työtä ja niin kuin normaali metsurilla niin selkä on ruvennut reenaa ja kaikkea muuta. Tämähän on niin kuin ihan huomattavasti kevyempää eikä käy niin kuin fysiikan päälle sillain ollenkaan. Mikä sinun viestisi olisi muille, jotka ryhtyisi käyttämään tällaista yrittäjinä? No kyllä, ainakin töitä piisaa joka puolella, missä tämmöinen kone on ollut. Että isänät on innostuneita ja niin poispäin. Että siinä kyllä mitä mä 9 vuotta on tehnyt, ei täytynyt niin taukoa pitää kertaakaan sen takia, että ei töitä olisi ollut. Ja tuo työtulos tulee sitten paljon nopeammin kuin jos sä tekisit yksin sahan kanssa? No kyllä joo, että kyllähän täällä sanotaan, että päivässä tekee sen, mitä joku 5 metsuria tekisi tuossa muuten. Että kyllähän siinä nopeammin jälkeenkin tulee sitten. Millainen palaute on tullut metsänomistajilta? No metsänomistajat on ollut erittäin tyytyväisiä, että kyllä melkein joka paikkaa, missä on ollut, niin uudestaan on pyydetty. Että miksi? No työn jälki on hyvä, että sanotaan ajouran väli kasvaa ja tasaisesti harvennettu, niin se on metsänomistajan mieleen. Noita ajouria tulee sitten vähemmän kuin normaali isommalla koneella? Joo, se on kohteesta riippuen, niin tietysti ajoura väliin kannattaa harkita, että kannattaako sitä pitää 40 metriä, mutta ensiharvennuksilla se on ihan perusteltua, jopa 60 metriä. Eli saadaan harvempi uraväli, saadaan taajempi kasvatusasento, 10–15% enemmän puuta jää kasvamaan. Ja sitten on erittäin käyttökelpoinen vaihtoehto kohteilla, missä maan kantavuus on ongelma. Saadaan urat kantaville pohjille. Esimerkiksi suon laidolta 40–60 metriä viedään Kangasmaan laidalle koneelle uraa, niin mahdollistetaan kesäkorjuukin. Tämä harveri on kauko-ohjattava, eli tuo metsurikoneen käyttäjä tekee tästä sivusta sen. Mitä etuja siitä koituu? Se on ilman muuta se, että sä havainnoit ja näet ton puuston. Voit kiertää semmoiselle puolelle, että kattoo ja ottaa ne puut mitä kuuluu. Ja sitten toinen, niin sä näet nämä luonnon monimuotoisuusjutut ihan eri tavalla kuin maastossa. Ellei toimihenkilö tai leimikon suunnittelija ole havainnut niitä, niin tää kulkee lähellä tätä luontoa itsessään ja havaitsee esimerkiksi lähteen ihan eri tavalla kuin koneen hytistä. Millä tavalla ympäristöasiat voidaan ottaa huomioon tätä konetta käytettäessä? No ehkä merkittäviä on sitten tuo polttoaineen kulutus. Se on ihan eri luokkaa tuotettua mottia kohden kuin suuremmilla koneilla. Ja sitten on tää just, että tää kantavuus on, tää on kevyt, tää painaa tommosen 4500 kiloa. Eli tää kone esimerkiksi ei vaurioita sitten niin helposti juuristoa kuin pehmeällä mailla kuin iso kone? Ei vaurioista tuolla puitten välissä kulkiessa ei vaurioita. Ja sitten nämä urapainautumat sitten mitä ajokone ja niitä yleensä aina tulee vähän, niin niitä on harvemmassa. Miten tällaisen koneen tuottavuus, millainen se on? Kohteesta riippuu, mutta sanoisin, että päivässä tekee 30–50 mottia nämä yrittäjät. Eli hehtaarin Hehtaarin harvennus menee päivässä kyllä, normaali harvennus.
Mitenkä helppo tällaista korjuuketjua on markkinoida uusille metsänomistajille esimerkiksi, jotka haluaa, että heidän metsiään käsitellään hyvin hellävaralla? Kyllä, no korjuussa yleensä ratkaisee se, kuka sitä konetta sahaa käyttää. Mutta tällä on mahdollisuus tehdä todella hyvä ja tasainen jälki. Yksi taas sille on se harvempi uraväli, mutta sen suurimman tekee se tasainen harvennusasento. Sinne jää nätit, oikein hyvälaatuiset puut, niin se alkaa myymään itse itteensä.